joo, terve, terve täältä Subarun ratista. Nyt ollaan menossa justiinsa tonne Euromasterille vaihdattamaan kesärenkaita alle. Nyt sattuu oiva väli. Vappu on vietetty ja mieli on ihan ok. Ja mennään eteenpäin. Keli on hyvä ja suppe kulku. Joo, huomenna menen todennäköisesti. Ottelin informaatiopläjäystä antaa, että huomenna todennäköisesti menen vaihtamaan jontikkaa ja toiseen kurottajahan moottoriöljyt ja suodattimet, että jos ei ole muita henkilöitä paikalla, niin mahdollisesti tulen tekemään videota, että tämmöstä on ohjelmas, että mitäs tota Valtran tota GPS:ään sitä maalaussysteemiä opetella ja sitä rataa, että sellaista on tämä viikko. Loppuviikko suunnitelmissa. Voi pidu kun voi syttää. Ensimmäisen paskakuorma, eli toinen päivä toukokuuta.
se kun mä ventillä levitän paskaa siellä sähkölinjan alla, niin vuodet ei oo veljaks ja nyt on pellot niin saatana märkiä, ettei oo mitään asiaa kyllä sinne ainakaan. Mutta, eikö tästä nyt jotenkin selvitä? Mä nyt kurvaan tonne EMM pihaan, niin jatketaan. Ja nyt on sitten kesä, kun me tässä Suppefufes alle ja kävin siinä testaamassa ton Lapuan uuden Rokeburgerin, mikä on tossa S-Marketin ja Lakeurikkonehen lähellä, niin aivan kympiarvoinen paikka. Joo, mä oon menossa kotiin ja kohden tässä justiinsa. Vai samalla HD-puolta pari kattia maalipihtiin uuden pikaliittymien. Sitten tuo myllytin tuo nivelakselin pää. Mettästettävänä on vielä tuo remmipyörät. Ja, tai remmipyörä ja sitten ne remmit. Pitää nyt katsoa toinen vaihtoehto, että siihen jonkkariin pistäis joku kertojaboksiin siihen väliin. Että saisi sillä välitettyä se voima. Massikas ja Valtras on tonni ekoperä molemmissa ja testasin, niin sitä pitäisi huurattaa niin pirusti, että se pyörii sen 1000 kierrosta, niin mä ajattelin, että ei voi niin tehdä, että se syö polttoainetta niin saatanasti. Mä nyt mettästän siihen, että katso, olisiko vaikka tuolla Lapuan vuorenmaassa remmipyöriä tai jotakin vastaavia tai soku, jos niitä itse rupeaa väsäämään, niin saatana ne remmiurat menoo tällä tavalla suunnilleen, niin kuin olisi kännistä tehnyt suoraan viiva. Mutta joo, katsoin nyt mitä mä sen kanssa teen, että jos siellä on joku, mikä tietää mihin päin meinäkin asun, niin saa vinkata, että onko Lapualueella mitään muuta liikettä kuin Vuorenmaa mahdollisesti, mistä tollasia remmiä tai niitä remmipyöriä löytää, että remmiä tuota Vuorenmaasta ainakin löytää, mutta eri asia, onko niitä pyöriä sitten, että olisi vaikka saman kokoinen kuin tää superratti tai vähän isompi vielä. Mutta en tiedä, pitää nyt kattua. Mä pistän nyt filmin poikki ja katsellaan huomenna lisää mahdollisesti. Kiitti kattomisesta ja moi!